Tervepä terve. Tänään olisi nokka-akselin asentotunnistimen vuorossa vaihto. Löytyy tästä. Kaksi kappaletta. Tämä on 1.6. Tästä 20 hevosvoimainen voimapesä. Tarkoitus olisi irrottaa noin, ainakin putsata ja katsoa sitten, mitä ne näyttää. Siinä pitäisi olla pari klipsua tuosta liittimen tiirit. Sitten mutterit, onko noin sitten 10 millisellä hylsyllä auki ja nostamalla, niin se on siinä. Aika simppeli hommaa. Siinä irti tosiaan sitten tuosta nostetaan toi klipsu ja vedetään. Eli näin. Tosta nostetaan ja sit se liikahtaa ja sen verran, että lähtee irti. Liittimet. Siitä on 10 millisellä korjaan 8 millisellä millimeters. Sillä okei. Ruuvit. Tosta. Toinen tosta toinen. Ja katsokaa, mitä täältä löytyy. Nähän on ihan öljyssä. Otan molemmat irti. Ja tossa on toinen. Sitten toinen. No on ihan öljyssä. Puhdistetaan ne. Otetaan uudestaan sitten. No ne oli tän. Oli aika öljyset, ainakin toinen. Näyttäisi suht hyvältä. Otetaan tuosta yleismittari ja mitataan vielä, mitä se omisesti näyttää meille. Otetaan sitten lisää. Tästä sitten mitataan. Näistä verrataan näitä käytetyistä. Mitataan ohmisesti näistä laidoista. Näyttää noin 2,5 ohmia. Näyttää toi 2,5. Sitten toinen. 2,5. Sitten keskeltä ja oikealta. Tässä. 1,2 kiloa. Vasen ja keskeltä. Ei yhteydessä ollenkaan. Sitä vasemman puolen. Siltä on vertailuksi uusi. Keskeltä ja oikee 269 ja sitten keskimmäinen ja vasen. Ei ole mitään. Ja mistä me todetaan, että tämä yksi näistä
Tästä uudestaan 70. Täältä on kiloja ja mulla meka. Eli tää on rikki näin. Tää oli. Ehe. 60. Mekoja. Yli meko. Tää ei yhtään yhteydessä. Nää on nyt eheet. Nyt olisi hauskaa, niin tähän tuli tässä hermottomassa paketissa. Ja tällainen voi tulla tällaisessa paketissa. Miettikää. Miettikää, tää tuli tollaisessa tällainen paketissa. Kuumee mahvapaketti. Yhden antojen. Hyvä. Voidaan nää nyt tekee. Katsotaan mitä tapahtuu. Niin, tässä on kaksi. Nähän on samanlaiset. Ja näähän menee ihan päinvastaisessa järjestyksessä kun avattiin. Sitä se sinne. Ja tota noin niin. Sinne sitten ruuvit kiinni ja liittimet takaisinpäin. Voilà! Pultit on kiinni, ruuvattu. Muistakaa tota noin, niin vähän kastella, siellä on semmoinen tiiviste. Kastelee vähän sitä. Sitä vähän pyörittää, että se hakee sen paikan, että se tulee tiiviksi, ettei sieltä pääse sitten öljyä välistä. Että. Sitten liittimet vaan kiinni. Näin. Hienosti naksuu. Naksahtaa. Toinen kanssa. Noin. Sitten vähän kokeilee, että se on oikeasti kiinni. Noin. Siinä. Helppoisuudessa. Nokkaksena. Asentotunnistimen irrotus ja laitto. Uuden laitto vielä. 30 maksu. Anturi. Ja toivon mukaan tästä taas eteenpäin. Jatko.